No morjesta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas! Ja tervetuloa jälleen kerran Subnautican pariin! Te olette esittäneet mulle toivomuksen, että minä menen katsomaan sinne saarelle, minne tuo auringonsäde on menossa, että mitä oikein tulee tapahtumaan, tai pikemminkin varmaan suurin osa teistä tietää, mitä tulee tapahtumaan, mutta lähdetään katsomaan, mitä tulee tapahtumaan. Tätä te olette toivoneet tosi paljon tuolla kommenteissa, ja hei, mä huomaan, että mulla on vielä mahdollisuus toteuttaa se, niin me lähdetään tekemään se. Mä katson, että tuota, kerkeinkö mä käydä tuolla meidän beississä ennen kuin mennään tuonne saarelle, kun meillä on tullut joku radioviesti. Mennään sen jälkeen heti tuonne saarelle ja sitten katsotaan, miten käy. Eli meillä on noin 10 minuuttia aikaa ennen kuin auringonsäde tulee tänne planeetalle ja haluaa pelastaa meidät. Ja no, 10 minuuttia on vaikka kuinka paljon ja kuinka reilusti aikaa. Ja tää peli muuten näyttää hyvin tuota mielenkiintoista, kun tää lataa tää karttaa, kun mennään eteenpäin. Niin, että joo, tuostahan pääsee vaikka kuinka syvälle. Se yhtäkkiä ilmestyy joku kauhean maapläntti siihen niin nenään eteen. Mutta joo. Aika jännä, auringonsäden laskeutumisalue, okei, se näkyy tuolla, joo. Siinä ei mikään hirveä matka, mä veikkaan, että siinä menee 2-3 minuuttia, että me matkustetaan sinne, niin ei mitään hätää, niin käydään katsomassa tosiaan, että mikä tuo radioviesti on, mikä meillä äsken tuli, ja sen jälkeen niin lähdetään suuntaamaan ripulikalaan, näin. Joku oli kommentoinut sinne viime videon kommentti, että onko Glyffillä ainuttakaan Subnautican videota, missä Glyffi ei mainitse ripulikaloja tavalla tai toisella, niin mä en tiedä. Kyllä mulla varmaan muutama löytyy, mutta en tiedä. Se on itse asiassa ihan mielenkiintoista, mä en koskaan kiinnittänyt mitään huomiota tollaiseen. Ja hei, mikä meidän viesti on? Puhum! Toisistaan äänitetty hätäkutsu. Tässä peloskapsi 4, laskeudumme lähelle auroraa. Kellon tulee olla toiminnassa, mutta meillä on iso kala kanssamme vedessä. Enkä tiedä, kuinka kauan kestämme. Miksi tuo on robottiääni? Miksi en oo niinku itse puhu siinä? Älä lähesty ilman säteilysuojaa. Hyvä, kun mä en oikeesti tiedä, että mitä kaikkia näitä aluksia mä oon ehtinyt käydä katsomassa täällä. Ja mitä mä en oo käynyt katsomassa, nimittäin meinaan. Mä oon käynyt, tässä vaiheessa mä oon käynyt aika monen pelastuskapselin tutkimassa, ja niistä ei aina ollut noita ihmeen koordinaattisignaaleja, niin jännä, mutta kyllä mä oon aika varma, että mä oon tuon pelastuskapselin nelosen on käynyt katsomassa. Joten käydäs katsoa, mikä tuo pelastuskapseli kutonen on. Meillä on tosiaan vielä ihan hyvinkin reilusti aikaa, niin ei mitään hätää sen puolesta. Että siis hyvin reilusti aikaa ennen kuin tuo auringonsäde saapuu, joten voidaan se kohta käydä katsomassa. Ja ai että tämä on kaunis tää meri, tää on niin kaunis ja nää äänetkin on hyvin kauniita. Vaikka itse sanonkin, ja tuolla näköjään on tuo meidän alus. Meillä muuten HP ei ole mikään liian hyvä, niin vedetään tuosta medkitti naamaan. Toi Reaper Leviathan tekee, oliko se 80 tuota damagea, jos se käy päälle, niin ei oo oikein varaa ottaa Reaper Leviathanilta turpaa niin sanotusti. Mutta joo, hei! Ollaan mä käyty kattoon tää paikka. Lyhty, eikö lyijy? Mä katsot, mikä lyhty täällä oikein on. Soihtu. Oho, täällä on kaksi. Me ei olla käyty kattoon tää paikka. Täällä on PDA. Pelastuskapseli 6, miehistön bloki 2. En olisi saanut hänen antaa jättää minua tänne. Tätä ei voi scrollata. Alkaa olla pimeää. Soihtu syttyy. Lukku avautuu. Mies on se, mitä sinä olet tekemässä? Lähetään soihtua ja sitten räjähtää. Okei, tuo ei ole hätäsoihtu. Lopeta sen heiluttelu. Tuolla tavalla on vielä jo sähköverkkoa. Oh, come on, hei. Ettekä te nyt. Mitä te olette mennyt tekemään? Come on, hei. Mä tosiaan nyt katson, että löytyykö täältä sitä blueprinttiä jostain. Vastaus on ei. Eli tässä välittömässä läheisyydessä näitä blueprinttiä, niin täällä ei sitten sellaista. Eli tuossa on jotain. Mikä tuo? Ultraliitoräpylät. Already in PDA. Mennäkään omistetaan tää jo valmiiksi, mutta otetaan se uudestaan. Miksikäs ei? Täällä on toinen hylätty PDA. Missä pelastusryhmät viipyvät? No hei, Aurora ei selvinnyt. No hei, come on, mähän on täällä. Mä olen täällä ja te ootte mennyt itse riehumaan, joten come on. Mutta hei, meillä on 6 minuuttia aikaa ennen kuin tapahtuu hienoja asioita, niin nyt lähdetään reilulla vauhdilla eteenpäin. Ja miksi täällä? Mä katsotaan, mitä täällä oikein leijuu täällä ilmassa? Mitä täällä ilmassa oikein leijuu? Mikä tämä oikein on? Mitä tämä on? Mitä tämä oikeasti on? Nyt on pakko katsoa, mikä homma. Akkulaturin... Huijat! Mitä ihmettä? Mitä tapahtuu? Ei voi olla totta! Oikeesti! Miten tässä on mahdollista? Miten me onnistuttiin saamaan tuo merikoi tänne? Saadaanko me sitä mitenkään poissa? Mä veikkaan, että me ei saada meidän merikoita pois. Kattokaa, se on näin lähellä. Mene! Bugnautica iskee jälleen! Tervetuloa Bugnauticaan, jos mä jotain haluan tehdä, niin mä haluan ottaa tämän päivityksen täältä talteen ennen kuin tää koko roska menee hajalle. Näin, mahtavaa.
Okei, ei se, kai se meinaa sitä, että aika tehdä uusi merikoi, mutta hei, meidän tehtävämme oli lähteä tuonne saarelle, joten saarelle me aiomme myös mennä. Huhhuh. Joo, Bugnautica on jälleen kerran iskenyt tänne. Totta kai mä mietin, että kun mä näin niitä palasia siinä ilmassa, että joo, näiden ei varmaan pitäisi olla tässä. Mutta tuota, en mä nyt kuitenkaan ihan ajatellut sillä tavalla, että tuossa käy tolleen, että se niinku vaan randomisti spawnaa toi alustone ja me niinku jäädään sinne sisälle. Mä en tiedä, onko... Kyllä varmaan joku muukin on joskus onnistunut tuolta. Siis mä, joku muukin on varmasti onnistunut saamaan merikoon tuollaisen romuun sisälle, mutta mä en oo aikaisemmin saanut merikoita tuonne niinku minnekään tuollaiseen paikkaan. Joten hei, olen... Tää on ensimmäinen kerta uudelle bugille tässä videossa. Tää peli on niin mukava, kun tässä löytyy aina jotakin uusia bugeja. Mitä on ihan kiva katsoa. Hello! Voimais kannattaa. Come here! Vääristäjä, onpa hieno nimi sulla. Come here. Mä oon melkein skannannut suut! Älä lähde pois! Miksi tää on hidas skannaamaan? Moi, miten menee? Noin, yes! Me saatiin skannattua vääristäjä. No muuten, kuten sanoin, niin on hieno nimi tuolla otuksella. Se ei jostakin syystä käynyt meidän päälle, eikä me olla kuitenkin infektoituneita tässä vaiheessa. Ollaanko? What? Sairastu! Joo, me ollaan infektoituneita, terveisin tämä meidän laitteemme. Mitä tämä meinaa, tämä sairastunut? Mitä tämä meinaa? Haluatko sinä selventää? Ja nyt, jos joku on ehtinyt kommentoimaan, tai vaikka joku ei olisi ehtinyt kommentoimaan, niin tuo siis minuuttiaikahomma, niin ei kirjaimellisesti meinaa, että tuossa menee 4 minuuttia, vaan se on vähän nopeammin. Kuten varmaan kaikki on hoksannut. Kaikki on varmaan hoksannut tuon tässä vaiheessa, mutta mä koin sen hyvin tarpeelliseksi sanoa, ja mun FPS puolittu. Miksi mun FPS puolittu? Mitä ihmettä? Mulla tuli tällainen virustorjunta ilmoitus tuonne, että hei joo, nyt on skannattu kone, ei mitään ongelmaa, niin se laski mun FPSn puoleen, että nyt on kyllä hyvin koodattu tuo. Mutta hei, hakataan vähän bulbopuuta tosta noin, bulbopuuta talteen, om nom nom. Vielä lisää bulbopuuta, se on niin hyvä nimi tällä puolella, mitä sanon ääne. Bulbo 3, tästä näin, vielä 2, om nom. Eikö vielä kaksi, eihän mulla vielä, ei mulla vielä täynnä, om nom. Yes, nyt ollaan saatu bulbopuuta, niin jaksetaan vähän heiluakin ja riehua täällä. Ja seuraavaksi voisimme tehdä niin, että tuota, kun auringonsäde tulee tänne ja asioita tapahtuu, niin voitaisiin käydä katsomassa tuolla, mitä me tulemme löytämään. Ja sitä ennen, tai mä en ennen sitä, niin nosta tuota purppuraa laattaa. Mä nostan sen sitten, kun täällä on tapahtunut hienoja juttuja. Joo, näin, olemmeko me täällä perillä? Hetkinen, missä se oli? Täällä oli se joku paikka, jonka nimi oli... Tulee tänne odottamaan kautta katsomaan. Auringonsäteen lasketumisella se näkyy tuolla. Joo. Okei, mennään sinne. Mä haluan nähdä tarkkaan, mitä tapahtuu. Eli me halutaan mennä tuonne tismalleen tuonne oikealle alueelle. Joten let's go, missä oltiin siellä äsken, mutta ei se mitään. Näin. I'm coming! Mä olen tulossa! Auringonsäde, odota minua! Älä jätä minua tänne! No, mä olen melkein täällä. Oi, täällä on muuten rapu. Täällä ei aurinkosäde, menkää pois, älkää tulko tänne. Täällä on rapu odottamassa, Täällä on rapu, joka odottaa teitä. Don't come here. Nyt on muuten purppuraa laattaa, nyt on pakko nopsaa skannata tää ympäristö. Täällä on varma. Mä katsoin, että taasko siinä leijuu siinä ilmassa niin joku tollanen hieno palanen, mutta ei näköjään. Taivas rausku, älä, huhuu, jees. Taivas rausku, olet minun tietoni, tietolähteeni. Niin, mihin se tulee? Se tulee tähän kohti. Tismalleen tähän kohti tulee meidän auringonsäde. Sunshine, tai sunbeam. Sunshine olisi kyllä parempi käännös tuolle alukselle kuin mikään auringonsäde. Sunbeam on sellainen... Sunbeam on kyllä auringonsäde, totta. Mutta tulee meille niin sellainen joku auringon lasersäde. En mä tiedä, mitä me selitän, mutta joo. Ehkä aina ei tarvitse tietää. Pitäisikö meidän muuta hakata lisää bulbopuuta? Bulbopuu, noin. Meillä on vielä nälkä, meillä on jano, omnom. Niin me muuten, jos me syödään liikaa, kuten nyt me menetään HP:ta siitä, että ehkä noin ei kannattaisi tehdä. Ja. Seuraava juttu, mikä mun tulee mieleen. Mä en usko, että tuo meidän merikoi räjähtää itsestään tuolla, niin mä veikkaan, että mä joudun tuhoamaan sen. Ja jos mä joudun tuhoamaan sen, niin sehän meinaa myös sitä, että mun kannattaa tuota kaikki mahdolliset tavarat, jotka voi häipyä. Ai. Niin kaikki mahdolliset tavarat kannattaa heittää talteen ja itse asiassa... Mä haluan nopsaa kokeilla. Tää on niinku melkein, meillä on noin minuutti jäljellä. Mä haluan itse nopsaa kokeilla. Mä nostan tän laatan talteen. Mä katson, että ehdinkö mä käydä laittamassa sen tuohon oveen ennen kuin asioita tapahtuu. Ai, kun meni HP:ta. Näin, aseta laatta. Boom! Sinne vain. Ja noin! Ovi aukeaa. Tsiding! Siistiä, mä en tiedä, ehdin mä mennä tuon ovelle. Hei, what? Täällä on hajonnut tällainen. Mä haluan purppuran laatan sirpale. Näin.
Jaa, okei, jos me ei oltais nostettu purppuraa laatta, niin tosta olisi voinut ehkä oppia jotain mahdollisesti. En tiedä, ihan sama, mennään tänne, meillä on hyvin vähän aikaa päästä perille. Meillä on erittäin hyvin vähän aikaa päästä perille, näin, jes. Auringonsäde, missä olet? Where are you? Auringonsäde, missä oot? Mä olen täällä valmiina, hei, I'm here waiting for you. Itse taisi olla täällä toisella, joo, se on tässä tuo. Näin, täällä kuuluu hienoja ääniä. Mitä minä kuulen, kun mä laitan kaikki nää pois. No niin, auringonsäde. Seis, hei. Paikannetaan lähetys auringonsäteestä. Huomio. En usko tätä, joku on alhaalla. Auroran selviytyjä, meillä on PDA-signaalisi. En tiedä kuinka pääsit pois hylystä, puhumattakaan siitä kuinka selvisit yksi sen jälkeen. Mutta otamme sinut mielellämme kyytiin ja lähdemme takaisin liittovaltion alaruuteen. Auringonsäde, lähde pois, nyt, heti, pois. Väisty, lähestymme laskeutumisalueelta nyt, murtaudun ilmakehän, 5, 4, 3. Auringonsäde, mä sanon teille, lähtekää pois. Mikä tuo on? Ei, punainen piikki. Se meinaa sitä, että... Ei, no. Planeetalta, kohinaa. Voi ei. No, ei mun pelastus, no. Kai tässä tulee lisää romua tänne mereen, niin mä saan lisää tavaraa. Please, jättäkää jotakin hyödyllistä jälkeen. No, sad face. Voi ei, katsokaa mitä tapahtui. Voi ei. Tai hei, se ainakin näyttää lentää heittävän lisää romua tänne, niin mä taidan olla vähän titania rikkaampi. Jotakin hyvää, hei, jotakin hyvää, että tulette käymään täällä. Meinaiskohan tää tykkiä tuohon samaan asentoon, vai tuota, meinaikohan se kääntyä takaisin. Nyt tää Bugnautica päätti jumittaa tän tykiinkin. Se oli äsken, se osoitti suoraan taivaaseen, niin nyt se niinku näyttää tuonne. Senkin buginen tykki! Pitääkö mun tulla korjaamaan sut? Mä tuun korjaamaan sut tykki, niin otanpa vähän kauemmas. Tämä on diili. Sä et sano vastaan, tai ketkä tuon tehnyt. Te ette sano mitään vastaan. Mä tuun korjaamaan. Aha, nyt se kääntyy. Noniin, jes, mä ehdin vielä näkemään sen. Badum, okei, se, heti kun mä lähestyin sitä tykkiä, niin se ties. Tuo tykki ties, että nyt tää niinku homma kannattaa ottaa vakavasti. Jos Glyffi tulee korjaamaan tän tykin, niin tää räjähtää. Näin. Siistiä. Mä mietin, että kuuluuko ne äänet tuosta sunbeamista, auringonsäteestä, vai tuosta tykistä, ja vaikuttaa siltä, että ne kuuluu tuosta tykistä. Aika creepy äänet itse suoraan sanottuna. Tämä on muuten aika edistyksellistä teknologiaa. Jos siis mäkin voisin kannata tehdä tällaisen niin. Voitaisiin ampua Reaperille vaijat häneitä, vaikka kuinka paljon. Mutta joo, no niin, homma on ok, homma on sillä selvä. Nyt olemme täällä, lähdetään katsomaan mitä täällä löytyy. Voimakentän hallinta. Skannaukset osoittavat tämän rakenteen koostuvan metalliseoksesta, joka on ennennäkemättömän kestävää. Ei vastaavuuksia tietopankissa, suoritetaan rakenteellista analyysiä. Ei varmaan olekaan, kun tämä on alieneiden tekemä juttu. Eikö me muuten periaatteessa olla alieneita tällä planeetalla? Mä en tiedä, kun mä sanonut tuota aikaisemmin, mutta musta tuntuu, että me ollaan alieneita, eikä mikään muu, koska me ollaan vierellä planeetalla omituisia otuksia. Mutta joo, jatketaan meidän matkaamme. Hei, siellä on vihreä tietokonehomma, systeemi. Karang! Boom! Analysoidaan lähetyksen tietoja. Muukalaisten dataterminaali. Discovered inside an alien facility. Siitä tietää, että tää on muukalaisen dataterminaali, kun kielikin muuttuu suomesta englanniksi. Se kieli muuttuu suomesta toiseen kieleen. Emme saaneet mitään selkeää juttua täältä. Mitä? Emme saaneet käännettyä tätä tietoa englanniksi tai suomeksi. Se on todennäköisesti tietokone, mutta meillä ei ole mitään keinoa, miten me voimme käyttää sitä. Se, kun lähestymistä se lähti matala-aaltoista radiosignaaleja, jossa oli vaikeita, mutta tunnistettavia datapatterneja. Ja, joo, kyllä. Te voitte itse lukea tuon. Mutta joo, tuota noin, pitää meidän mennä tänne, eikö niin, tää oli seinä. Tää on jotenkin hyvin hämärää, kun mun mielestä näyttää siltä, että joo, tuonne voit mennä, mutta se oikeesti ei oo ovi. Joo, se data, hei, tänne sieltä. Mä haluan muuten skannata tuonne, niin mä nostan sen. Poimi ionikuutio. Mä poimin sen ihan just. Näin. Pudung! Oi, tää on jostakin Minecraftista suoraan, niin kuin just jostakin Minecraftista. Yes. No niin, hei. Näinkö mä jotakin skannattavaa täällä? Mä näin jotakin skannattavaa täällä, come on. Miten tää tyyppi mun oikein juoksee? Kattokaa miten tää tyyppi juoksee. Kattokaa tota varjoa. Oi. Tällä tyypillä on muuten Tällä tyypillä on hiukset. On tällä tyypillä hiukset, vaikka täällä on tällainen niinku kypärä päässä. What? Tämä on erittäin oleellista tietoa.
Tämä on erittäin oleellista, että tämän tyypin niin hiustyliltä tuo hom päävarjo ei muutu, vaikka mä otan tämän kypärän pois. Ai, kun on tyylikäs ukko. Hei, ja. Okei, okay, niin me voidaan siis tälle ionikuutiolle, me voidaan tehdä se teleporterivälitys noiden kahden saaren välillä, ne voidaan se käydä tekemässä. Hei, täällä on toinen ionikuutio, mahtavaa! Me voidaan tehdä tuo ihmeen teleporttisäteilyyhteys, ja meillä jää säästön yksi kuutio. Dataterminaali, boom! Analysoidaan lähetyksen tietoja. Boom, valvontatasanteen kaavio. No niin, okei, okay, kyllä, me saatiin kaavio. Siinä on jotakin, miten voidaan rakentaa jotain siistiä juttuja, okei. Okay. Joo. Näyttää siltä, että tätä paikkaa saa virtansa jostain itsekestävästä energiatuotantopaikasta, power plantista. Ja tässä ilmeisesti näkyy tuota, missä se paikka on, ja joo, okei, okay, joo. Mä oletan, että me saatiin itse asiassa, tai sitten taas olla tämän paikan suunnittelupiirrokset. Nopea, kun yrittää lukea tuota, niin se ei käy hyvin selväksi, mutta ei se mitään. Tää kuitenkin on, mä ajattelin, saatiin me niinku tosiaan suunnitelmat, niinku nämä blueprintit tähän paikkaan, vai siihen powerplanttiin. Paras on todennäköisesti käyttää tätä laitosta, on päästä ohjaushuoneeseen laitoksen alasaan. Okei, okay, let's go! Tää on kyllä rohkea mies, kun tää uskaltaa hypätä tänne. Ja tässä vaiheessa tulisi varmaan aika kuoleman pelko, kun yhtäkkiä lähtee tippumaan alaspäin. Uskaltaisitte, kun te itse hypätä tänne? Te näette jotakin valoa leijailevan tuossa. Mä veikkaan, että kovin moni ei uskaltaisi hypätä sinne, kun ties mitä siinä tapahtuisi. Voimakentän hallinta. No hei, ainakin tuo... Miettikää, kun tässä ei olisi voimakenttä. Tässä ei olisi sitä niin kuin vihreätä ionikuutiota, niin tuossa pikkunen pudotus. Okei, tää on tää. Joo, tänne pääsee. Joo, tänne ilmeisesti pääsee merikoilla suoraan, jos vaan niin jaksaisi kiertää tätä powerplanttia. Siis tätä tykkiä tuolla, niin jos jaksaisi kiertää tuolta ympäriltä, niin pääsisi tänne ilmeisesti. Joo, okei, okay, siistiä, siis kannattaa muuten itsemme vielä kerran, niin me nähdään, kuinka sairastuneita me ollaan. Bakteerit on edennyt ihon ärsytystä immuuniasvien reaktion havaittu. Lisätietoa vaaditaan bakteerikannan tunnistamiseksi. Voi ei, me kuollaan, oi. Se on hyvä olla tällainen positiivinen asenne. Ja kolmas ionikuutio, mahtavaa, jees. Me löydettiin kolmas ionikuutio täältä, mahtavaa. Meidän löytyy vaikka kuinka paljon. Okei, tuolla on ilmeisesti se ohjaus kautta kontrollipaneeli, mutta mä haluan käydä katsoa, mitä tuolla yläkerrasta löytyy. Mikä homma? Mikä tämä on? What is this? Muukalaisten kivääri! Jaha? Voinko mä tehdä sen? Muukalaisten kivääri. Voinko mä sitten tehdä tän? Joo, kyllä. Joo. There's no obvious way to remove the rifle from the case. Eli ei ole mitään ilmiselvää keinoa, miten tän aseen saa pois tästä. Mutta onneksi minulla on nimittäin no niin, tänne sieltä, hei. Nyt lähtee ase meikäläisen matkaan. Tänne. Okei, okay. Minun suunnitelmani ei ollut niin täydellinen kuin olisin kuvitellut. En ymmärrä, mikä siinä meni pieleen, koska se vaikutti olevan niin täydellinen suunnitelma. Mutta okei, okay, ehkä tää peli ei vaan halua antaa mulle tuota asetta vielä. Joo, niin, tosiaan käydään katsomassa, mitä täällä yläkerrassa on, koska ei tänne varmaan pääse. Hei, siinä löytyy laatta. Mahtavaa, no niin, kannatti tulla ainakin tänne asti. Mä mietinkin, että täällä on pakko olla täällä yläkerrassa jotain, koska ei tänne muuten olisi niin tällaista reittiä tehty, kai ehkä. Joo, täällähän FPS alkoi laskemaan. Hei, mikä siinä on? Pokepallo! What? Mikä? Tuomiopäivän laite! Mä vaikka toi joku laite, joka voi posauttaa koko planeetan. Nyt katsotaanpas. Skannaukset osoittavat laitteen sisältävän riittävästi potentiaalista energiaa tuhoamaan koko planeetan ja suurimman osan aurinkokunnasta. Sitä olisi luultavasti käytetty karanteenin pettäessä. Onneksi se on epäkunnossa. Hei. Tiedättekö te, mitä tällaiselle laitteelle kannattaa tehdä, jolla on potentiaalia tuhota koko planeetta ja puolet aurinkokunnasta? Nimittäin mä tiedän. Se kannattaa nimittäin tuhota niin äkkiä, niin äkkiä kuin olis vaan. Come on, noniin, räjähä. Mä hitsaan ton pois tuolta. Missä mä oon tuossa? Mä hitsaan tän laitteen pois täältä. Noniin, tulee. Oliks mä veikkaan, että jos mä olisin tää tyyppi, joka tänne niinkö planeetalle olisi eksinyt tai laitettu, niin mä veikkaan, että tää ei olisi kovin hyvin päättynyt tämä reissu, mutta hetkinen, minähän olen. Joo, okei. Okay. Ehkä se on hyvä, että se laite jää tuonne. Eikö se on parempi, että se laite jää tuonne, kun tuota... Ehkä se on parempi, että tuo laite jää tuonne verrattuna siihen, että meikäläinen saa sen käsiinsä. Ja tota, okei, okay, tää meidän PDA sanoi, että se ohjaushuone on todennäköisesti tuolla, niin mä haluan käydä nyt katsomassa, että mitä oikein tuolla alakerrassa sitten on, että mitä mä oikein missasin. Oi, älä tipu! Tää ukkos varmaan kuollut, jos tippunut tuosta alas. Joo, okei, okay, tää siis, mitä täällä sitten oikein on, koska tää näytti muun muassa sille, että tää olisi ohjauspaikka. Onko täällä yhtään, hei, täällä on joku teleportteri.
Aivan, joo. Nyt minäkin hoksaan tämän homman. Sitä on niinku teleportteri, joka vie jonnekin. Aivan! Miten se saa päälle? Se saa itse varmaan tämän tämän teleportterin saa varmaan päälle jostain muualta, koska niinhän siellä asumus varmasti vaan hätäyrtä käytössä. Joo. Niin, tämän saa vissiin päälle ainoastaan muualta, koska niin se menee sen tämän teleportterin kanssa, mikä on täällä saarellakin. Tämän sen saa päälle ainoastaan täältä, ja sitä ei voi niinkö saada päälle sieltä toiselta saarelta. Okei, siistiä, kiva tietää. Mutta joo, jatketaan meidän matkaa tänne ylöspäin ja käydään tuolla ohjauspaneelissa, niin käydään aktivoimassa tämä laite, niin meidän ei tarvitse sen jälkeen karata minnekään tältä saarelta, kun tämä saari lähtee, tai tämä planeetta lähtee meidän mukana. Ois muuten sellainen, just a prank bro, lähettää tuon postissa jollekin, niin voisi olla vähän tukalat paikat. Mä veikkaan tosiaan, jos tuollaisen niin saisi irteellä tässä postissa jollekin, niin varmaan siinä itse kärsisi vielä enemmän. Mutta joo, okei, no niin. Hei, asetetaan laatta. Budum! Bum, yes. No niin. Tulkoon valoa! Tai pikemminkin lähteköön valoa, niin me päästään tässä eteenpäin. Mahtavaa. Olisiko siellä vielä jossain ilmaisia ionikuutioita? Niin tuntuu aina välillä olevan vähän siellä sun täällä. Missä on meidän ionikuutiomme? Mä haistan, että täällä on ionikuutio jossain. Mä tiedän. Oho. Sulje laitos! Come on, mä tiedän, että se ei ole niin helppo. Ennen kuin me suljetaan mitään, me skannataan tää. Energiaydin. Tämän laitteen varastovoiman energiaa vastaa 100 MT ydinräjähdystä. Ja se voidaan kanavoida laitoksen läpi yläpuolella tai planeetan kiertoradalla oleviin aluksiin. Virta johdetaan liitetyn terminaalin kautta mahdollistaen laitteen sulkemisen tarvittaessa. Se toimii tällä hetkellä ilman rajoituksia viitaten siihen, että se kohdistuu kaikkiin aluksiin kantamallaan. Eli toisin sanottuna Riberinos ja Beberoni. Tuota noin. Eikö se muuten periaatteessa, kun miettii, että tuo niin auringonsäde räjähti, niin se lähettää jonkun viestin jollekin niin muille tyypille, että hei, täällä on 2 alusta räjähtynyt tällä alueella, tulkaa tutkimaan mikä homma. Ja periaatteessa silloin, jos me saataisiin tämä niin sammutettua, niin me päästäisiin paljon pidemmälle tai jotain. En mä tiedä, mutta hei, laitetaan laitos kiinni. Ootteko te valmiita? Nimittäin nyt tapahtuu jotain. Ehkä. Pudum! Oh, you just got pranked! Hei, moro, miten menee? Sulla on kaunis silmä. Oi. Virta palautettu. Hei, me otettiin piikki käteen, niin me otettiin piikki käteen, niin me saatiin virta takas tuonne meidän kämppään. Siistiä, vörttireissu. Voisipa laittaa viestiä, käännös kuuluu. Tartunnan saaneet henkilöt eivät voi poistaa valvontajärjestelmää käytöstä. Tämä planeetta on karanteenissa. Ok, selvä. Jaa, ei niinku käännetään taustalähetystä, ladataan yhteenveto tietopankkiin. Mä mietin, että that's it? Ei niinku mitään muuta tietoa. Häh, anteeksi. Tässäkö tää homma on? Et sä niinku meinaa sanoa mulle yhtään niinku mitään, vaikka antaa jotakin tollaista signaalia, missä meillä on se voimalaitos tai mitään tällaista, niin siinä on vähän helpompi ehkä löytää. Ei, ilmeisesti, hei. Kiitos vaan senkin trollipiikki. Piikitit käteen, mutta jätit sen siihen. Hei, oliko tietysti kannattava täällä ylhäällä? Tartunnan tutkimuslaitos. Nyt se antoi. Okei, piilotettu taustatieto, joka koskee uutta laitosta muualla planeetalla. Okei, joo. Karanteen menettely, joo, kyllä. Aivan, okei, eli täällä on mä siis omaa muistiani virkistä samalla. Täällä tosiaan on ilmeisesti tutkittu sitä jotakin virusta. Sitten on huomattu, että oho, se on lähtenyt leviämään. Ja sitten kun se on lähtenyt leviämään, on huomattu, että voi ei, tämä ei ole hyvä asia. Tämä planeetta on niin laittu sen jälkeen karanteeniin. Näin se minun mielestä vaikuttaa olevan. Ja hetkinen, nyt meillä aletaan vielä äkkiä, kun meillä on tämä Beacon Manager, niin laitan näitä signaaleja pois, missä me ollaan käyty. Joo. Mä en itse asiassa muista. Mä en muista enempää, että missä kaikissa noissa laihpodeissa me ollaan käyty, niin jätetään nyt osa päälle siksi aikaa. Me voikin käydä uudestaan, mennä sitä vierestä tälleen, niin voidaan katsoa, ollaan käyty siellä vai ei, niin ei mene sen takia hukkaan. Mutta okei, me saatiin... Hetkinen! Okei, me saatiin tieto siitä tutkimuslaitoksesta, mistä sitä virusta tutkittiin, mutta... Me ei saatu tietoa, että missä se tutkimuslaitos on.
joka on niinku todella hyödyllistä. Siis kyllä mä varmasti sinne perille löydän ilman sitä tietoakin, mutta on se paljon kätevämpää, jos mä vaan tiedän, että okei, hei, tuolla on se paikka, mitä me etsitään. Mahtavaa, mennäpä siis sinne. Katsotaan muuten, päästäänkö me täältä nopeampaa pois, kuin se, että me joudutaan niinku lähteä tuolta taas juoksemaan ympäri tätä hommaa. Meillä kuitenkin pitäisi olla happea aika paljon, niin testataan. No, hei, täällä jää tälläkin joku teleportteri täällä, tässä. Onko tää muka aikaisemmin ollut täällä? What? Mä en kyllä ite en muista, että tässä olisi aikaisemmin ollut tämmönen teleportteri. Voiko tää aktivoida täältä vai? Ei. Ilmeisesti ei voi. Jaa, täällä olisi useampi teleportteri. Tässä on yksi teleportteri ja yksi teleportteri on siellä sisällä. Ja tänne ei ilmeisesti pääse mitenkään sisälle tänne tähän hommaan. Tää taitaa olla sen niinku tän teleportterin... Hetken, mikä tää on? Mä olin sanonut, että tää taitaa olla se teleportterin energialähde, mutta ei oo. Niin on tuo sitten vissi se niinku teknologia, joka mahdollistaa ton teleportterin. Mutta eikä tällaista niinku systeemiä on niinku näin ison esimerkiksi tuolla siellä luola sisällä. Vaan muistanko minä ihan väärin? Mielestäni en muista väärin. En tiedä, kaipa se jotenkin liittyy tähän hienoon tykkiin ja... Miks tää tyyppi alkaa heilumaan tälle ihan niinku se olisi kohta menettävässä tajunnan? Et sä nyt, sä et menetä sun tajuntaas, kun mä oon täällä pelaamassa. Hei, sä et tee sitä, mä en halua kuolla te kaikkien kamojen kanssa. Noni. Oi että. Mulle muuten todettiin myös kommentissa silloin aikaisemmin, että joo, kun tuo tyyppi menee tänne joko merenpinnalle tai nyt niinku alusta sisälle, niin ei se niinku ota happea tolla tavalla, vaan se täyttää happipullo, joka on ehkä vähän fiksumpaa, kun se taas ottaa oikein syvään sitä happea. Mutta se on jotenkin, en mä tiedä. Muussa on jotenkin paljon jännempi kuvitella, että se ottaa niinku syvään henkeä ja elää sillä niinku yli 2 minuuttia. Joo, hei, meillä on tullut muuten aika nälkä ja jano, joten me otetaan pulpopuuta. Me itse asiassa meillä mahtuu vaan 2. Okei. Okay. Otetaan pulpopuuta. Näin. Olisiko vielä pulpopuuta, koska mulla on oikeasti aika jano ja nälkä. Bulbotri. Okei, tuo pulpopuu antaa paljon enemmän vettä kuin mitä se antaa ruokaa, joten se ei ole kovin hyvä nälän täyttämiseen. Joo, hei, lähdetään aktivoimaan vielä tuo meidän teleporteri, niin me päästään halutessamme tuonne toiselle saarelle. Ja me joudutaan toivottamaan hyvästä meidän merikoille, koska mä veikkaan sitä merikoita ei saa tätä poissa. Mä joudun käymään tuhoamassa sen, että se, hetkinen. Voiko meillä olla useampi merikoi yhtä aikaa? Mä en tiedä. Mä joudun käymään vissiin tuhoamassa tuon merikoin. Eikö meillä voi olla vissiin useampi merikoin, niin mä en välttämättä joudun käymään tuhoamassa tuota. Mä mietin, että mä joudun käymään tuhoamassa sen takia, että me saatais tuo beaconi tai tuo merkki pois täältä. Mutta näkyykin ilmi, että ilmeisesti sen saa tehtyä useamman ja sitten voi vaattaa sen toisen pois näkyviltä. Ehkä. Kaiken logiikan mukaan. Mutta joo, aktivoidaan meidän teleporteri, niin me päästään teleporttaamaan. Katsokaa. Aseta ionikuutio, noni. Sinne vaan Minecraft-blokki, no niin. Onpa kyllä köyhä teleportteri, kun pitää itse hakea virtalähteet tänne, niin miksi sitä ollut valmiiksi? Tuohon tykkiin kyllä löytyy virtaa, siis tuolla tykiluona oli 2 tai 3 tällaista ionikuutiota ihan randomisti. Ja sinne kyllä löytyy virtaa, mutta sitten ennen kuin te ette ole teleportteihin osannut laittaa virtaa, joka on minun mielestä paljon tärkeämpi asia kuin se, että te annatte vaan noita ionikuutioita lojua tuolla. Ja kauan tää teleporttas oikein kestää? Hei, nyt teleporttaappas jo. Tää teleporttaus kestää kauemmin kuin mitä mulla menisi uida tonne toiselle saarelle. Hei, nyt. Tää on niinku hyvä, kuten ehkä huomaatte, niin nämä metrihommat ei yhtään muuttunut tuossa sen aikana, kun me oltiin tässä, niin tää teleportteri vaan niinku lataas meitä tuosta jotain. Okei, nyt kun miettii fiksusti, niin se varmaan lataas tätä saarta, niin se teleporttas meitä tänne, mutta joo. Okei, hei, tähän on hyvä lopettaa tämä video. Toivottavasti piditte. Jos piditte, niin muistakaa ihmeessä heittää sitä tykkäystä nyt toden teolla tälle videolle. Mun mielestä oli tosi jännää katsomassa, mitä käy auringossa teille, kun se posahtaa. Miltä se siis näyttää tuolta saarelta katsottuna. Ja kuten aina, niin jättäkää ehdottomasti kommenttia vinkkiä sinne kommenttilootaan, jos teille tulee mitään kommentoitavaa, sanottavaa mieleen. Ja muistakaa, hei, nyt jos koskaan, niin muistakaa toivottaa hyvästit meidän merikoille. Se oli hyvä alus, se palveli pari videota, no, mutta me joudutaan jättämään se alus tuonne nyt, koska mä en keksi, miten sitä saa mitenkään pois sieltä. Eli jättäkää kommentteihin myös hyvästit merikoille. Ja jos ette meidän kanavaa vielä tilanneet, niin muistakaa pistää tilaukseen sitä tilaa-napistaa. Ja niin. Eipä mulla sen kummempia sanottuja tuu tähän loppuun mieleen, joten kiitoksia suuresti, että katsoitte. Pidemmittä puheitta, se on Glyffi. Moi!